etkä ymmärtää sen agendan. Kerrostalostyöllä huuto kauhea kauas kantautuu. Ja valot siniset kohta sen ympärillä vilkkuu. Hetken päästä joku poliisin käskyttämänä polvillaan antautuu. Sisällä joku on täysin hengetön, tilanne on aivan järjetön. Paikalla partio 107, koodi täällä on 37. Aamulla lehdet taas saavat kirjoittaa tät normaali Gotham Cityn tarinaa. Tarinat tän kaupungin ei oo legendaa. Yöllä lasi oma kotitalon rikkoutuu, nistit asuttuun talo murtautuu. Onko väärin jos mailaan tarttuu? Omassa kodissaan sitä vain puolustautuu. Aamulla lehdet taas saavat kirjoittaa tät normaali Gotham Cityn tarinaa. Tarinat tän kaupungin ei oo legendaa. Huumeongelma on täällä aivan näytön. Sen takia ei pidä olla kädetön. On valmis perhettäni puolustaa, näitä nistejä on valmis vaikka tappaa. Aamulla lehdet taas saavat kirjoittaa tät normaali Gotham Cityn tarinaa. Tän kaupungin ei oo legendaa. Viimein linnan teräsovi sulkeutuu. Siellä jonkun lapsen isä vuosia vielä istuu. En tiedä ymmärsitkö sisällön tän tarinan. Kaupan kassal silti kuulet vieläkin saman ryöstäjänistin narinan.